Moikka! Mun nimi on Ville Erola ja toimin personal trainerina Helsingissä. Lähdetäänkö me mun vetää lihaskuntoon seuraavaksi? Let's go! Yli 5 vuoden kokemuksella olen valmentanut lukuisia asiakkaita kohti heille tärkeitä, yksilöityjä tavoitteita. Olen suorittanut liikunnan ohjaajan ammattikorkeakoulututkinnon Suomen urheiluopistossa. Oli kyseessä sitten painon pudotus, kehon rakennus, lajia tukeva treeni tai kuntoutus, olen tukenasi matkalla kohti tavoitteita. Olen varma valinta, kun haluat tuloksia. Treeniohjelman lisäksi pakettiin kuuluu aina myös ruokavalion laatiminen, kehon koostumusmittaus sekä tietysti yhteiset kovat ja haastavat treenit. Toimin myös yritysryhmien sekä urheiluseurojen palveluksessa. Asiakkaani Mimmu on tähän mennessä laihtunut ohjauksillani yli 45 kiloa. Mimmun lisäksi kuulen asiakkailtani säännöllisesti, kuinka tavoitteellinen kuntoilu personal trainerin opastuksella on ollut monille elämän parhaita päätöksiä. Tee sinäkin päätös aloittaa matka kohti terveellisempää elämää. Tulet huomaamaan, kuinka liikunta parantaa elämänlaatuasi ja kuinka se vaikuttaa positiivisesti kaikkiin elämän osa-alueisiin. Ota vain rohkeasti yhteyttä, yksin, kaksin tai ryhmässä.